Hello, everybody, and welcome to our next episode of our webinars for our Basecamp week. We are happy to have another great speaker that we have for today. We have today Jouko Saarinen from Finland. He's our Platinum executive there, and we're very pleased to have him with us on this webinar. Just for your information, this webinar will be recorded and will be also available in about 2 weeks in the virtual office under the recognition section. And then you go to Basecamp and then you'll find it on the left side. And there you can review this video as long as you are bronze and above. With this said, I'd like to introduce myself. I'm Christian Sipus. I'm the Regional Sales Manager for ASEA in Europe. And I would like to turn over the time to you now, Jouko. It's your turn. Thanks for being with us on this webinar. Thanks, Chris. Ei muuta kuin oikein hyvää keskiviikkoiltapäivää ja tervetuloa tähän Basecamp-treeniviikkoon. Ja tosiaan täällä äänessä on Jouko Saarinen ja olen tällä hetkellä platinatasolla rakentanut tätä ASEA-bisnestä viime vuoden keväästä lähtien. Mutta tässä aluksi haluan onnitella teitä siitä, että olette nousseet pronssitasolle tai siitä ylemmäksi, koska ASEAhan on hienosti rakentanut meille tämän liiketoimintaan tukemaan tämän Peak Performance-ohjelman. Ja tänään me puhutaan Basecamp perustreeneistä ja siinä mielessä on hienoa, koska tämä johtaa tätä vuorta kiivetessä ylöspäin kohti kultatasoja ja ylemmäksi, ja siellä on sitten nämä asent-asiat ja leirit. Mutta mennäänpä tämän päivän asiaan, eli ehkäpä bisneksesi kannalta tärkeimpään elementtiin, kun me puhutaan follow-upista, eli seurannasta. Muutama sana tässä teille, ehkä semmoinen 20 minuuttia tai jotain tässä menee. Eli lähdetään katsomaan sillä tavalla, että mikä tämä follow-up on ja seuranta ja sen merkitys, koska se on todella tärkeää meidän jokaisen liiketoiminnan bisneksen kasvamisen kannalta. Kaikki menestyjäthän ovat aina sanoneet, että omaisuudet tässä bisneksessä tehdään sillä seurannalla. Ja se on jännää, kun kuitenkin, vaikka näin kerrotaan koko ajan, niin silti suurin osa ei tee sitä seurantaa, tai jos tekevät, niin eivät tee sitä ammattimaisesti. Ja siksi on tärkeää oppia nämä perusasiat, peruselementit, ja niin kuin sanoin, follow-up on ehkäpä yksi tärkeimmistä elementeistä, miten sinun bisneksesi kasvaa. No niin, täällä seuraavassa kuvassa todellakin on ja kerrotaan siitä, että kun me puhutaan prosessista, eli kun me työskennellään prospektejen kanssa, sehän on prosessi. Ja tämän prosessin etenemisen kannalta ilman follow-up-soittoja tapaamiseen sun prosessi pysähtyy ja todennäköisesti ei mene myöskään maaliin. No sitten tullaan tilanteeseen, jossa me täytyy niin kuin itse puntsata miettiä, eli miksi tätä tehdään ja mikä tämän merkitys on. Että me ymmärretään oikein, että me osataan tehdä näitä oikeita asioita tämän prosessin aikana. Eli meidän tehtävä on auttaa sitä kyseistä prospektia näkemään ja ymmärtämään ASEAn luoma mahdollisuus. Ja sen hyödyntäminen meidän patentoidun, tutkitun ja testatun teknologiaa tuotteiden avulla. Tämä on se pääjuttu, miksi me tehdään follow-upia. Ja kun me ajatellaan, että missä kohtaa, milläkin tavalla tehdään niitä seurantasoittoja, niin totta kai se prosessihan, kun se jostain jollakin tavalla alkaa, niin on follow-up ennen tätä enrollmenttia, sainausta, sisäänkirjautumista ja myös sen jälkeen tapahtuva. Ja ne ovat hieman erilaisia. Yksi tämmöinen kultainen sääntö kuitenkin on olemassa, että aina kun sä sovit, että sä soitat tai tapaat, niin se tulee tehdä juuri kyseisenä hetkenä ja siihen ei voi oikeastaan olla mitään tekosyytä, tai jos käy niin, että tulee pääsemätön este,
niin aina pitää ottaa yhteyttä juuri silloin, kun on luvattu, että olen pahoillani, joudun siirtämään tai jotain, mutta ne on todella tärkeitä tehdä sillä hetkellä, kun olet etukäteen niin kuin sen asian sopinut hänen kanssaan. No, sitten kun me mietitään follow-upin merkitystä, kun me ajatellaan tätä kokonaisuutta, että kun sä nyt olet matkalla tässä Peak Performance koulutusjärjestelmässä, aloitetaan sieltä Director-tasolta, noustaan Director 300, Director 700, ja te kaikki olette vähintään Bronze Executive-tasolla tällä hetkellä, ja siitä ylöspäin on hopea-executiivit, ja sitten tulee kulta- ja platinatasot. Ja sen jälkeen siellä tulee se seuraava leiri, ja se on nimeltään asent. Ja nyt, jotta me osataan sitä liiketoimintaamme rakentaa oikealla tavalla, ja oikea-aikaisesti, niin se kaikista tärkein follow-up tulee tapahtumaan sen enrollmentin sisäänkirjautumisen jälkeen. Ja mikä sen puhelun tarkoitus on selvittää sovittuna aikana ja keskustella henkilön kunnianhimo ja tavoitteet. Ja se, miksi näin tehdään, on se, että me liian usein oletetaan, kuvittelemme, ymmärtävämme, että kyseinen henkilö on täysin ymmärtänyt, mistä bisneksestä on kysymys. Ja näin ollen meidän kommunikointi voi olla vääränlaista tämän ihmisen kanssa. Ja kun me käydään tämä aloituskeskustelu, jossa me niin kuin opitaan tuntemaan, me niin sanotusti käydään pelisäännöt läpi, työskentelytavat ja rakennetaan sitä prosessia eteenpäin, niin se on hirveän tärkeä tapaaminen, keskustelu, puhelu, koska silloin sä tiedät, miten sä autat tätä ihmistä eteenpäin. Ja kaikista tärkeintä on se, että sä työskentelet oikeiden henkilöiden kanssa. Liian usein me työskennellään väärien henkilöiden kanssa. Me ajatellaan, kuvitellaan, että ihminen on valmis liiketoiminnan rakentamiseen. Ei olla kysytty, me oletetaan ja keskustellaan henkilön kanssa liiketoimintaterminologialla. Ja 1-2 yllättäen me huomataankin, että ihmistä kiinnostaa vain olla asiakas. Meitä löytyy todellakin 3 tämmöistä tyypillistä ihmistyyppiä, eli on asiakkaat. Sitten meillä on tämmöiset mahdolliset rakentajat, jotka sen oman toimensa työn ohella alkavat rakentaa itselleen parempaa tulevaisuutta. Ja sitten löytyy ne, jotka ovat heti alusta asti innokkaita, jotka ovat sitä hetkeä odottanut, että sä soitat ja kerrot tästä mahdollisuudesta, ja he tulevat olemaan juuri niitä oikeita bisneksen rakentajia, koska tämä bisneshän on parhaimmillaan sitä seulomista, lajittelua, etsimistä, löytämistä, että me löydetään ne bisneksen rakentajat, koska se, miten sä tuolla vuorella, Peak Performance vuorella kapuat ylöspäin, on juuri, että me työskennellään oikeiden ihmisten kanssa. Sillä hetkellä, kun me aloitetaan, mehän ei tiedä, mitä sitten matkan varrella tämän kyseisen henkilön kanssa tapahtuu ja miten hänen ajattelu muuttuu tietoisuuden lisääntyessä. Ja pitää aina muistaa, että ihmisten elämässä tapahtuu hyvin nopealla syklillä asioita, jotka järisyttävät käytännössä ihmisten elämää. Niin silloin se jatkuva seuranta ja informoinnin jakaminen tietyllä aikavälillä luo sen pohjan ja turvallisuuden, että 6 kuukauden tai vuoden päästä joku henkilö voi ollakin valmis aloittaa. Ja siksi se follow-up jatkuu silloinkin, kun ihminen sanoo ei tänään. Nyt olisi myös hyvä niin kuin ajatella ja oivaltaa semmoinen asia, että tämä seuranta eli follow-up ja sen merkitys, eli kun ihminen tekee sitä päätösprosessia, niin yleensä ammattilaisten, ihan sama missä bisneksestä, ei sillä ole eroa missä bisneksessä puhutaan, niin tarvitaan 5-7 tämän asian valottamista
niin sanottua informaation jakamista. Ja niin kun, sitten kun me mietitään sitä, tai monet yllättyvät siitä, siis onhan ihmisiä, jotka ovat valmiita lähtemään heti, koska meidän innostus tarttuu ja ymmärtävät heti tämän hienon mahdollisuuden. Mutta pääsääntöisesti näin se vie aikaa. Ja sitten tämä, että jokaisen soiton tarkoituksena, yllätys, onkin sopia seuraava tapaaminen. Ja tämä joskus hämärtää ihmisiä, että miten niin seuraava tapaaminen, koska tämähän on prosessi. Ja tämän prosessin aikana meidän tehtävä tai meidän tavoite on se prospektin kouluttaminen. Ja tämän koulutuksen aikana hän kykenee arvioimaan tätä asian luomaa mahdollisuutta ja sen pohjalta hän tekee hyvän päätöksen. Moni ihminen tekee hyvin pienellä informaatiolla, olettamuksella päätöksen vastauksena, että en tällä hetkellä lähde. Ja siksi mä kannustan tähän jatkuvaan prosessiin, sen informaation jakamiseen, eikä sellainen, että me niin kuin ikään kuin kalastetaan ihmisiä heti kerrasta, vaan mitä paremmin me valmistetaan, sen paremmin niistä tulee rakentajia, sen paremmin niistä tulee menestyjiä ja sen seurauksena sinusta tulee menestyjä. Toinen semmoinen merkittävä huomio on, että kun me otetaan ihminen tähän informaatioprosessiin, niin on äärettömän hyvä, jos se olisi ajallisesti tiiviiksi tehty se prosessi. Ja ihan kertoa myös, että seuraavien 2 viikon aikana, jos sinulle sopii, niin voitaisiin käydä muutama asia läpi, jotta mä voin sut informoida oikealla tavalla ja siihen pohjautuen sä pystyt tekemään hyvän päätöksen. No mitä asioita sitten prosessin aikana kannattaa käydä ja tehdä, niin onhan selvää, että meillä on aivan hienot ja upeat linkit, eli sivut, joita me voidaan oikeita asioita oikeille ihmisille lähettää. Sitten äärettömän tärkeä työkalu on ABC-puhelut Ylälinjan kanssa. Ja meillä on aivan huikeat Ylälinjan ihmiset, kun me tehdään näitä Big Picture-puheluita. Sitten meillä on erillisiä webinaareja, Zoomeja, Skypeja. Sä voit hyödyntää esitteitä, videoita. Ja tämä on niin kuin se, minkä aikana meidän tehtävä ei ole täydellisesti kouluttaa, mutta jakaa pienin erin sitä informaatiota, varsinkin niin, että se innostus, mielenkiinto herää ja he ovat valmiita tarttumaan. He ymmärtävät, miten tärkeää on ajallisesti juuri nyt olla mukana tässä hienossa muutoksessa, joka voi muuttaa myös heidän elämää ja isolla tavalla jatkossa. Kun me tehdään näitä follow-up-soittoja tai ehkäpä tapaamisia, mutta tämän bisneksen rytmin nopeuden kannalta, niin tänä päivänä nämä työvälineet, on se sitten puhelin, Skype, Zoom, tämä on todella nopea bisnes ja ihmiset ovat tänä päivänä todella kiireisiä. Se on meille etu, että me pystytään hyödyntämään tätä nykypäivän teknologiaa. Niin kysymys kuuluukin, että no mitä mä sitten kysyn, kun mä oon jakanut linkkejä tai asioita, niin mitä mä kysyn ihmiseltä? No aika usein ihmiset kysyy, että no mitäs mieltä sä olit niistä jakamistani linkkeistä? Niin tämä on hyvin normaalia, että meidät ihmiset on koulutettu tilanteeseen tai koulujen kautta, että me arvioidaan asioita etsimällä virheitä, koska vikojahan löytyy joka paikasta, jokaisesta ihmisestä, niin minusta kuin sinusta, jos me halutaan kaivamalla kaivaa vikoja. Se on ikään kuin tämä perinteinen lehdissä ollut testi, että etsi 5 virhettä. Ihmiset ovat ohjelmoitu näin ajattelemaan, mutta kun sä kysyt oikealla tavalla, niin se johtaa oikeaan tulokseen. Ja se kysymys on aina, mistä pidit eniten käyttäen omia sanoja. Koska sillä hetkellä, kun hän vastaa ja te kuuntelette, niin sä saat hirveän tärkeää informaatiota siitä, että mitä sä puhut seuraavaksi ja miten se sun prosessi etenee.
Taas kerran, älä oleta, vaan kysy ja kuuntele. Kun me tehdään tätä prosessia, follow-upia, seurantaa, me ollaan aina tilanteessa, joka paikassa, sä tiedät itsekin, kun sä käyt ostoksilla, kaupoissa, missä tahansa on täysin luonnollista, että ihminen esittää sinulle kysymyksiä ja vastaväitteitä. Mietipä itseäsi, kun olet ollut jossakin kauppatilanteessa. Se on sisään rakennettu ohjelma, joka laukeaa aina kysymään kysymyksiä. Ja mikä näissä on hienoa, niin nämä kysymykset kyllä aina jo osoittaa, että kyseinen henkilö on kiinnostunut tietämään lisää. Ja yleisestihän me tiedetään, että miksi prospekti kysyy kysymyksiä tai esittää vastaväitteitä, niin on se, että ihminen ei halua olla helppo tapaus. Ja näin se menee kaikkialla kaikissa asioissa. Kun me saadaan näitä vastaväitteitä, kysymyksiä, niin yksi parhaimmista tavoista vastata näihin, tai se, että miten mä vastaan, on hirmu tärkeää. Yksi parhaista tavoista on todellakin tämä feel, felt, found, tunnen, tunsin, löysin. Ja se on niin kuin, joka toimii aina, koska ihminen, joka kertoo sulle asioita, niin ei pidä tyrmätä, vaan myötäelää. Eli jos joku sanoo jotain, niin mä käytän tätä sillä tavalla, että hei, itse asiassa mä ymmärrän hyvin, miltä sinusta tuntuu, koska sillä hetkellä, kun minäkin lähdin tähän mukaan, niin mäkin tunsin vähän samanlaisia ajatuksia. Mutta tiedätkö mitä mä löysin, kun mä lähdin mukaan ja mä opin matkalla? Niin tämä auttaa sitä ihmistä näkemään ja kokemaan, että no vitsi, jos säkin, niin mäkin. Eli taas kerran se meidän tavoite on koulutus ja ymmärtäminen. Ei, että sä voitat tämän vastaväittelyn. Koska joka kerta, kun sä voitat vastaväittelyn, sä oot hävinnyt sen ihmisen. Ja mennään eteenpäin. Aika helppoa sanoa 3 selkeää kysymystä tai ei vastausta tulee ihmisiltä, kun te keskustelette, on se, että mulla ei ole rahaa, mulla ei ole aikaa, enkä ole missään nimessä myynti-ihminen. Ja näistäkin on hyvä oppia ymmärtämään, että aika moni ihminen meistä sanoo, että mulla ei ole rahaa. Kunnes me puhutaan oikeaa kieltä, oikealla tavalla ja saadaan hänet ymmärtää, että nythän ei ole kysymys, tai siis nythän on, kun mä puhun tästä asian mahdollisuudesta, mähän puhun investoinnista omaan yritystoimintaan ja investoinnista tulevaisuuteen. Ihmisethän pääsääntöisesti ajattelevat rahan menona. Ja tämä on niin kuin hirmu tärkeää saada ihminen ymmärtää, että nyt ei ole kysymys, että sä menetät rahaa, vaan kysymys on siitä, että sä saat etuja. Sä voit saavuttaa fyysisiä etuja, taloudellisia etuja, että tämä kasvaa sulle korkoa ajan kanssa. Samalla tavalla ihmisethän totta kai, nykypäivän ihminen on todella kiireinen, ne on pistänyt kalenterinsa täyteen, paljon tekemistä, ne sanoo hyvin herkästi, että mulla ei ole aikaa. Niin siinä kohdassa taas kerran on hyvä käydä ja perustella niitä asioita, että jos ihminen sanoo, että ei ole aikaa, niin silloin he eivät ole vielä sun ajatuksista löytänyt sitä, että mitä se prospekti hyötyy, kun se investoi aikaa ja rahaa tähän liiketoimintaan, koskahan me luodaan ihmisille tulevaisuutta. Ja se, mikä tällä hetkellä esimerkiksi verkostomarkkinoinnista on monta tutkimusta tehty, on, että miksi ihmiset lähtevät verkostomarkkinointiin mukaan, niin 70%, eli 7 ihmistä 10 haluaa niin kutsuttua ajallista ja taloudellista vapautta. Tai sanoisinko tänä päivänä ajallista taloudellista helpotusta. Ihmisillä on eri tavoitteet ajan suhteen, rahan suhteen,
mutta kysymys on siitä, että ihmisen elämää voidaan helpoittaa jo vaikka 200 eurolla. Tai että ihminen voi olla lastensa kanssa 2 tuntia päivässä enemmän. Ja sitten tämä kolmas vastaväite, että en ole myynti-ihminen. Se on hyvin yleistä, koska ihmisillä on käsityksiä myynti-ihmisistä ja myynti-ihmisistä. Ja kun me puhutaan ihmisten auttamista, ohjaamisesta, opastamisesta, me ollaan tietyllä tavalla kyllä myynti-ihmisiä, mutta tämä on niin kuin myös tärkeää opastaa samalla tavalla, että ymmärrän hyvin miltä susta tuntuu, niin mäkin ajattelin, että musta ei olisi tähän hommaan. Mutta tiedätkö, miten hienosti tämä on mennyt, kun mulla on vahva tiimin tuki, meillä on hieno ASEAN koulutusjärjestelmä, mäkin olen oppinut nämä asiat ja itse asiassa mä huomasin, että tämähän on kivaa. Ja tällä tavalla se rakentuu sinne. Ja kun me vielä mietitään sitten, että mistä nämä vastaväitteet syntyy, niin osa kuitenkin syntyy niistä, että ihmisillä on sellainen tapa, että me vähätellään, eli me ei uskota omiin kykyihimme. Ja siksi on niin tärkeää, että nämä ihmiset tulevat mukaan prosessiin, he tulevat kuuntelemaan meidän Big Picture-kooleja, he tulevat kuuntelemaan meidän Zoom-seminaareja, jossa se huomaavat yhtäkkiä, että me menestyjät ja te menestyjät, niin me ollaan eri taustoilta, me ollaan eri ammateista, me ollaan eri ikäisiä, me ollaan eri sukupuolta. Ja tämä on kaikille mahdollista ja siksi tämä tiimi ja prosessi on se, joka luo sulle sen uskottavuuden, koska mehän ollaan auttamassa. Sitten on ihmisiä, jotka eivät usko, että verkostomarkkinointi voisi olla se, joka auttaa heitä saavuttamaan elämässään heidän elämälleen asettamat tavoitteet. Ja siinäkin on tärkeää, että he ovat informaatioprosessissa mukana, että me kuulevat, näkevät ja yhtäkkiä he ymmärtävät, että tämähän on aivan valtava mahdollisuus muuttaa mun elämää. Ja katsotaan lisää. Taas kerran puntsataan sitä soiton, follow-upin, tapaamisen merkitystä. Että tämä on kuitenkin niin totta, että sen soiton ainoa tarkoitus on jatkaa sen ihmisen kouluttamista, kuuntelemista ja auttaa häntä ymmärtämään se, että sinä yhdessä sun vahvan tiimin kanssa tämä prospekti pystyy itse oppimaan ja kykenee ne asiat lyhyessä ajassa ja löytää ne menestyksen avaimet. Ja siksi on tärkeää saada se ihminen ymmärtämään tämä asia, mutta myös sitouttamaan tähän prosessiin, että hän oppii. Tämä ei ole vuoden koulu, ei 4 vuoden koulu, vaan vaikkapa 3 kuukauden, 6 kuukauden koulu. Se vaatii sitoutumista, mutta nyt ei ole kysymys 8 tunnin tai edes 4 tunnin oppimisesta. Ja kaikista tärkein asia on, että sä saat hänet näkemään sen mahdollisuuden. Tämä ASEAN mahdollisuus todellakin voi muuttaa hänen elämänsä suunnan. Siihen suuntaan, kun hän on itse valinnut. Meillä on paljon eri asioita, joita ASEAN sinulle tarjoaa. Näin. Eli tässä kohtaa kiitän, toivottavasti pääsitte ajatuksesta kiinni ja miten tärkeää tämä follow-up on, että se on prosessi, se on jatkuva, se kannattaa tiivistää hyvin lyhyen aikaan ja niin kuin mä kerroin, meillä on follow-upia ennen kirjaamista, mutta itse asiassa se kaikista tärkein tulee sen kirjautumisen jälkeen, jotta me löydetään se kunnianhimon taso häneltä, että me osataan oikealla tavalla ohjata, koska me ei tiedä, onko hän asiakas, onko hän osa-aikainen vai onko hän kokopäiväinen. Ja siksi se täytyy käydä, ja samalla tavalla, kun se liiketoiminta kasvaa, niin meidän roolisena follow-upissa muuttuu, mutta se on jatkuvaa. Näillä sanoilla minä kiitän ja toivon teille oikein hyvää Basecamp viikkoa ja menestyksen portaita kohti sinne ylemmille tasoille. Kiitoksia ja kuvaruutu kuulumisiin.
Thank you, Jouko. Thanks. I did not quite understand everything, but thanks for being with us on the webinar. Thanks for giving this webinar. And again, don't forget, this is also available in about 2 weeks in the virtual office. So thanks for everybody who's with us on the webinar, and I hope so you joined the webinar. So see you soon. Thanks for everything. Bye-bye. Bye-bye.